tosa mahtavaa varmaan melkein kaikki. Mutta veikkaan, että mä työnnän tosi kovaa. Ja ehkä mä saan myös... Halo? Kuka Esa? No enkä sano. Tai muuten mitä. Se on minun hevonen. Tykkää videosta, tilaa kanava ja napsauta kellon kuvakkeesta ilmoitukset päälle. Tämä on pilalla. Simpsakka keskusteluohjelma kaikesta siitä, mikä on saattanut viime aikoina mennä pilalle. Tällä viikolla murjotetaan postista ja emojeista ja otetaan selvää, mikä vierastamme juilii. Tervetuloa tämän kahvipöydän ääreen. Tällä kertaa vieraaksemme saapuu filmitähti Mimo Savillamo. Hänet tunnetaan parhaiten rooleistaan elokuvissa Aurora ja Päin seinää, joista jälkimmäisestä hänet palkittiin parhaan naissivuosan Jussi Pystillä vuonna 2015. Villamo esiintyy myös Perunasta kertovassa elokuvassa Peruna, joka saa ensi-iltansa vuonna 2020. Palan painikkeeksi Mimosa on meille kiikuttanut Doris-keksejä. Mimosa, kiva kun tulit. Kiva kun kutsuitte. Mä ajattelin, että mä kaataisin sulle kahviin, mutta otatko sä teetä vai kahvia, kun sekin vaihtoehto on? Mä otan teetä. Toivo pyysätty, jos mä toisin oman teepussin. Ihan oikeesti? Mä otin tämmöstä Ois meillä nyt teetä ollut antaa vieraalle. Mun mielestä on vähän ylimääräistä. Sä oot tuonut meille myös jotain syötävää, eikö näin? Joo. Miksi Doris keksit? Ne on hirveän hyviä. Hyvä on herkullisia. Pointti. Pidän niistä. Ja myös ihan siis sen takia, että en keksinyt mitään muuta. Et keksinyt? En keksinyt. Joka viikko jokainen meistä kahvittelijoista tuo tämän pöydän ääreen jonkin aiheen, mikä hänen mielestään on mennyt viime aikoina mahdollisesti pilalle. Ja sitten kun ne on kaikki käyty läpi, niin tekin saatte katsojat kuulla, että mitenkä se maailma makaa. Mimosa, mikä murhe on meille muassasi maailmalta matkannut? Mun mielestä uutiset on pilalla. Teekö me olla molemmat toimittajia? Joo. Niin toi on aika kivasti sanottu, me kahvitkin sulle keitettiin ja tee keitettiin. Joo, mutta mä toin tän oman teeni, niin oikeesti... No joo, okei. Mun mielestä nyt on vähän ehkä sellainen tilanne, että noita fake newsia hirveästi. Ja että ne menee läpi. Mm. Ja että se on ihan ok. Ja että ei niinkään ole enää väliä, että mitä sitä niinku kirjoittaa tai puhuu, kunhan niinku kirjoittaa tai puhuu kovaa äänisin miten. Tämä on sillä tavalla naivi, että mä haluaisin, että kun mä luen jotain uutisia, mä voisin luottaa siihen, että ne on totta. Täällähän se on aika kivasti vielä niin. Ja Röngän Matti kertoo semmoisella pehmoisella äänellä. Ja se on ihana ääni. Se on aivan ihana. Mutta mua harmittaa se, että semmoinen tilanne ei ole kaikkialla, vaan että on hirveän helppo jakaa ihmisiä sillä, että kertoo ehkä vähän omia totuuksiaan. Ja kunhan huutaa kovimpaan ääneen, niin ne menee läpi. Ja sitten käy niin, että ihmiset väsyy ja... Et ole Mimosa yksin ajatuksessa kanssa. Amerikkalainen tutkimuslaitos Pew, siis PEW, on tutkinut semmoista ilmiötä kuin news avoidance, eli uutisten välttely. Ja tutkimusten mukaan 70 amerikkalaista tahallaan on katsomatta uutisia tai on altistumatta uutisille. Johtuen semmoisesta kuin uutisväsymys, eli news fatigue. Että uutiset koetaan niin monimutkaisiksi ja niin raskaiksi ja niin vaikeiksi seurata. Että se on vähän niin kuin TV-sarja, josta tulisi nyt jakso 542 813. Ja jos sä et ole kattonut niitä aikaisempia jaksoja, niin ethän se ymmärrä, mitä niissä tapahtuu. Joten se vaikuttaa vähän raskaalta ja suoraan sanoen tylsältä. Niin mä kyllä ymmärrän ton, että miksi noi toiset... Niin kuin valheelliset väittämät, joita sitten on uutisotsikoissa. Harvoin niitä, niin kuin, että ne menisi niin kuin läpi silleen, että se media tavallaan väittäisi myös sitä virheellistä asiaa. Mutta sitten kun sanotaan, että tämä tyyppi sanoo, että asia on näin, sitten pienellä siellä lopussa, että asiantuntija sanoo, että tuskin on, niin kyllähän se vähän niin kuin vahvistaa mahdollisesti sitä niin kuin fake news-viestiä. Joo. Sitten toinen pinnallisempi asia, joka liittyy näihin uutisiin, että klikkiotsikot on myös pilannut uutiset. Mua rupesi harmittaa, kun mä näin ensimmäistä kertaa Ylellä valtakunnan mediassa niin klikkiotsikoita. Niin siitä tuli vähän paha mieli. Mä nyt on vähän tälleen puolustuskannalla ammattini takia. Mä ymmärrän, että noi fake news-jutut ahdistaa ja media ei välttämättä tee kauhean hyvää duunia aina siinä, että niitä vastaan taisteltaisiin. Mutta toi otsikkojuttu kyllä sattuu vähän mun sieluun. Mutta kun mun mielestä joku semmonen, että jos nyt... Vaikka naisten lehdet tai tommoset haluaa jotain klikkiotsikoita kirjoitella, niin sen kun
Mutta sitten jos on vaikka semmoinen paikka, missä pitäisi ihan uutisia kertoa, onhan se nyt vähän. No en mä tiedä. Kun mulla on nyt tätä taustaa, että mä oon ollut näissä lehdissä kirjoittamassa. Okei, mä en voita sua mun puolelle. Niin mä otan tämän nyt jotenkin tosi henkilökohtaisesti, koska ei sille välttämättä oikein voi mitään. Mun mielestä yksi juttu, mikä... Mikä voi? Pakkohan sun on saada se ihminen kiinnostumaan siitä jutusta. Mutta jos asia ei ole kiinnostava, miksi siitä pitää sitten kirjoittaa niin? Ennen vanhaa oli sanomalehti. Mm-hmm. Ja siellä oli kaikki tällaisia osioita, että oli uutiset, papparapparaa, sitten oli kulttuuriasia, sitten takana oli vähän jotain. Mä tiedän, mikä on sanomalehti. Niin nyt kun me eletään tätä internettiaikaa, niin ne kaikki laitetaan sinne sille samalle sivulle, missä nämä kaikki asiat menee sitten iloisesti sekaisin, että siellä on ne kovat uutiset ja siellä seassa yhtäkkiä tuleekin joku. Mua ihmetyttää, että miksi sitten niitä kuitenkin pyydetään tekemään. Jokuhan sen päätöksen on tehnyt, että oletko aina käyttänyt suihkuasi väärin ja oletko aina, tai siis kun ne voi olla ihan mitä tahansa. Mä muuten ehkä oon. Mä uskon kyllä niin. Pitäisikö meidän vaikka äänestää, mitä me ollaan niistä uutisista pilalla vai ei? Mä voin aloittaa. Aloita. Ihan virkani puolesta on sitä mieltä, että uutiset on kyllä edelleen ok. Niissä on kaikki maailman pienetkin ja hupsut asiat. Ne ei välttämättä ole suuria uutisia, mutta kyllä niistäkin saa puhua. Fake newsit ei ole kivoja, mutta tätä mieltä mä nyt oon. Mun mielestä uutiset on ihan ok. Mä oon hävinnyt tämän pelin. Kyllä niitä hyvin tehtyjä ja myös hyviä uutisia löytyy, mutta se on kyllä sääli, että niitä joutuu erikseen etsimään. Okei. Uutiset on pilalla, mutta ei teidän mielestä. Mä oon aivan siis erittäin iloinen siitä, että kerrankin oli joku asia, mikä tässä ohjelmassa ei ollut silleen pilalla. Mä oon pahoitunut. Mä tiedän, Mimmo, sä oot pettyneen oloinen. Joo. Mut me ollaan tosi iloisia. Sitä on ensimmäinen kerta, kun näin on käynyt. Tää on ilon ja onnen päivä. Ota Toivo kahvia. Otan. Koko ammattikuntamme puolesta. Tosi tää on vähän outoa, että kaksi toimittajaa äänesti, että uutiset ei oo pilalla. Et menikö tää nyt ihan reilusti? Ei. Ystävät, helsinkiläiset, kansalaiset, lainatkaa minulle korvianne. Pikaviestimissä ja tämmöisissä niin kuin somepalveluissa voi nykyään tekstin lisäksi käyttää semmoisia pieniä kuvia. Et hymiöitä. Ei hymiöitä, vaan semmoisia, siis kun hymiöt esittää aina, niin kuin, aina tolleen, tiedätkö? Mm. Niin niissä on myös erilaisia niin kuin asioita, esineitä, ruokaa, niin kuin symboleja sun muita. Joo. Kyllä mä emojit tiedän. No niin, hyvä. Mä ehdin jo epäillä, mutta emojit on pilalla. Koska jossain niin kuin joku päättää, että meloni-emoji tarkoittaakin jotain kaksimielistä. Ja sit mä lähetän jollekin ihmiselle sen meloni-emojin silleen, että niin kuin onhan meillä tänään niin kuin melonia, vaikka esimerkiksi tällä pilalla ohjelmassa niin kuin tarjoilussa. Ja sitten se ymmärtää sen silleen, että onhan meillä tänään, että minä jotain niin kuin yritän sille vihjailla. Kuule. Mä ymmärrän sun ongelman tässä. No niin, munakoisa-emoji tarkoittaa jotain muuta kuin munakoisoa, ja persikka-emoji tarkoittaa jotain muuta kuin persikkaa. Aitko sanoa, mitä ne tarkoittaa? Niin, mitä se miten tarkoittaa? No. Mä luulen, että sä sanot sen. Toivon tosi huono näissä, jos puhutaan jostain... No, alapääjutuista. Niin, se menee ihan lukkoon. Mä lupaan, tää kyllä tapahtuu vielä monta kertaa. Katsokaa sitä. Ei sun tarvi sanoa. No, munakoisa tarkoittaa kikkeliä. Mutta tämä Toivon kummallinen murhe, siis tämähän on ihan joku ihan oikea ilmiö. Mä just luin tuossa, että Facebook on alkanut jotenkin automaattisesti skannaamaan jotain niin kuin sisältöä siellä Facebookissa, mitä ihmiset tekee, niin kuin siltä varalta, että väärissä yhteyksissä esimerkiksi jotain ahdistelua tai muuta niin kuin käytetään. Yhdistää. Niin. Kyllä. Jos oikeasti on niin, että Facebook on ruvennut seulomaan näitä päivityksiä ja viestejä sen perusteella, että jos siellä on munakoisa tai joku... Niin, eikö Facebook omista Instagramia? Varmaankin. Että jos niillä on joku systeemi, mikä skannaa sen, että onko se nyt seksuaalisoidussa yhteydessä joku väärä emoji väärillä ihmisillä, onko se sitten joku tekoäly, joka ymmärtää sen, että mikä se emojin merkitys on, mutta Toivo ei ymmärrä. Mm. Onko tämä nyt se vaihe, missä tekoäly on ylittänyt ihmisen älykkyyden? Kyllä. Pelottavaa, mutta se on vihdoin se päivä koittanut. Pitäisikö meidän selvittää tämä asia nyt justiinsa? No voidaan me sitä äänestää, kyllä jos sä haluat. Kyllä. Tehdään niin. Kyllä emojit on ihan ok. Kielihän tunnetusti elää ja kehittyy ja asiat saa uusia merkityksiä ja vivahteita, niin miksi emojitkin voi saada? Pysyn kannassani. Mun mielestä emojit on pilalla. Esimerkiksi mä käytän aika paljon sitä emojia, missä on kaksi silmää, jotka tekee näin, niin kuin, ne on silleen niin kuin kattoo sivulle.
Niin mitä jos joku päivä joku zoomeri päättää, että tämä tarkoittaakin nyt jotain niin kuin ehdottelevaa ja viekoittelevaa? Sitten sun pitää varmaan muuttaa sun emoji-geimiä. Sitten mun pitää muuttaa mun emoji-geimiä, mutta mitä mä teen sen, jos kukaan ei kerro mulle, että merkitykset muuttuu pilalla? Niin pilalla, ettei ole tosikaan. Jos me oltaisiin tultu näihin emojeihin toisella kulmalla, niin ne olisi voinut olla pilalla, mutta kyllä tämä on mun mielestä vielä ihan ok. Wow. When it rains, it pours. Nyt on kaksi aihetta ollut ihan ok. Mä haluaisin puhua nyt jostain, mikä on pilalla. Ja ihan silläkin uhalla, että mä kuulostan mun isoäidiltä ja varmaan kaikkien isoäideltä, niin mun mielestä posti on pilalla. Mitä? Mä keräilen sellaisia vanhoja videopelejä ja mä tilailen niitä kaikista nettihuutokaupoista. Yritän aina saada hyvän hinnan ja sitten niitä tulee mulle. Niin mä oon nyt taas tilannut videopelejä ja nyt postin työntekijät ovat menneet lakkoon. Kenties jopa muutamaksi viikoksi. Ja mua jännittää ihan sikana se, että katoaako ne mun pelit sillä aikaa, kun niitä ei toimiteta mulle sen lakon takia. Mä ajattelen vain joulukortteja. Huolestuttaako? Joo. Ja jotkut ihmiset varmaan vois lähettää myös tänne meille postikortteja. Niin siis mun mielestä tää on just se juttu. Me kysytään joka viikko, että voisiko joku lähettää postia. Niin ehkä se onkin itse asiassa siinä kuljetuksessa se vika. Eikä yhtään siinä, että joku ei haluaisi lähettää meille postikortteja, niin ne ei vaan tuu perille. Matti. Nyt on vähän ehkä itsekeskeinen ja niin kuin hyvin vieraantunut näkökulma sulla tähän postiin. Postilaiset tekee tosi pitkää päivää fyysistä työtä, tekee sitä niin kuin huomattavasti epäinhimillisemmillä työajoilla kuin mitä esimerkiksi tämmöiset monimediatoimittajat. Mä oon pahoillani siitä, että sun pelien mahdollinen saapuminen saattaa teki järkkyä, mutta Henkko, mä oon kaikkien lakkojen kannalla. Mä haluaisin vaan ne yksinkertaiset ajat takas, kun sä laitoit jotain, posti postiin ja se tuli perille. Nykyään, kun posti tarjoaa kaikkia muita palveluita, ne tuo hoitoa kotiin, ne tuo ateriakuljetuksia ja muuta. Leikkaa niin nurmikon. Itse asiassa ei leikkaa enää nurmikkoa. Ne ei ole enää moneen vuoteen leikannut niitä nurmikkoja. Onko on posti joskus leikannut nurmikkoja? Joo, mutta ilman, koska on nurmikot leikkaamatta. Joo. Myös siksi, että on syksy. Mutta nykyään, kun on tämä tilanne, että ihmiset ajattelee, että ei se posti välttämättä kuljekaan niin nopeasti, niin pitää ruveta valitsemaan jotain, että millä lähettipalvelulla tai hyvän aikallakin kioskien verkostolla mä lähetän nyt nämä kirjat ja paketit perille. Oispa vaan, että olisi yksi tapa lähettää paketti ja se toimisi. Mun mielestä se oli vaan helpompaa silloin. Ongelmahan nyt siinä lakossa on se, että posti haluaa siirtää työntekijöiden työehtosopimukset yhdestä työehtosopimuksesta toiselle. Ja nämä työntekijät, eli ammattiliitot, on sitten tulkinnut, että tämä tarkoittaisi niin kuin palkan alennusta samalla työajalla. Eli vähemmän liksaa samasta duunista. Ja sen takia ne on mennyt lakkoon, että ne pystyisi työllään elättämään itsensä. Eikä sen takia, että ne niin kuin ehdoin tahdoin haluaisi estää sinua saamasta sinun kallisarvoisia SNES-klassikoita. Siis mä en nyt sano, että ei saa mennä lakkoon. Mä vaan haluaisin, että se olisi yksinkertaisempaa se postin käyttäminen. Ja mä haluaisin nyt, että te sanotte teidän rehelliset mielipiteenne. Voin itse aloittaa. Mutta siis kyllä posti on mun mielestä pilalla, koska nykyään siihen liittyy tällaista epävarmuutta, mitä mä en muista siihen aiemmin kuuluneen. Toivo, mitä mieltä sä oot? Mun mielestä posti on ihan ok. Mun mielestä on hyvä, että meillä on posti ja että postilaiset valvoo omia etujaan ja oikeuksiaan. Ja mä haluaisin, että Suomessa olisi jatkossakin myös posti. Ja että sekin olisi jatkossakin ihan ok, ettei tarvitsisi mennä pilalle. Mimosa. Mun mielestä posti on ihan ok. Palkkaa vähennetään ja tunteja lisäillään, niin lakko alkaa. Lakko alkaa ihmeessä. Mutta kun Amatin pelit tulee sitten jossain vaiheessa. Mä en odottanut, että tässä käy näin, kun me tultiin tämän pöydän ääreen. Mä ajattelin, että ehkä tällä kertaa joku aihe saattaisi olla ihan ok, mutta mä en odottanut, että kaikki aiheet olisi ihan ok. Ja tämä ei ollut käsikirjoitettua, koska Mimosa ei tiennyt yhtään mitään. Siis tiennyt, mihin se on tulossa. Me vaan haettiin se tuolta kadulta. Tämä oli tämmöinen maanantai. Sillä oli keksipaketti mukana. Itse asiassa tämä ei ole ensimmäinen kerta, kun mä käyn keskustelun Mimosa Villamon kanssa. Me ollaan tavattu kerran aiemmin, mutta sä et ehkä muista sitä. En. Mä oon ehkä pikkasen loukkaantunut siitä, että Mimosa ei muista tätä. Mä oon tosi pahoillani. Mä oon kuvitellut olevani hyvin hurmaava, myös silloin kun mä ostan limonaatia. Se oli varmaan 2015. Ei voinut olla kuin ihan muutama viikko, kun sä olit voittanut sen naissivuosan Jussin Päin seinää -elokuvasta. Ja mä menin Kinopalatsiin mun kavereiden kanssa katsomaan jotain typerää nörttielokuvaa. Ja siellä oli Mimosa Villamo ja mä sanoin sille, että yksi lippu tähän elokuvaan ja tollanen medium kokis, kiitos. Varmaan sanoin sulle, että
otakko tommosen kompon, saisi medium kokoiset popparit siihen sitten parilla eurolla kylkeen. Tällaista on elämä Suomessa, että mä just katsoin, kun tää ihminen hakee jonkun gaalapalkinnon ja nyt se myy mulle lipun tähän. Se tulee semmoisena, että jos näyttelee Suomessa, niin pääsee myös siis just niinku leffateatterin töihin. Okei, okay, hyvä niin tietää. Heittää ihmisiä sisään niihin elokuviin, kun ne ei muuten mene. Mimosa, haluaisitko lähettää terveisiä? Joo. Tohon kameraan, ole hyvä. Terveisiä Toivo ja Matin äidille, kun te olette ilmeisesti ainoat katsoja. Ja lähettäkää nyt postikortteja pojille. Olet tough but fair. Joo, se oli reilu meininki. Otaksä Mimosa vielä lisää tee, että mä voin kaataa sulle? Mä tästä 3 kupillista tein jo, niin se on aika okay. Litkua. Mulla olisi töitä. Tai okei, ovi on tossa. Joo. Kiitos. Mä jätän tämän mikin teille tänne. No. Yes. Yes. Ja seuraavaksi ilmoituksia. Nigudo tahtoo kertoa, että kaikki Tampereen keskustorille 15. marraskuuta kello 19 huuhkajien peliä katsomaan juhlitaan ja nautitaan yhdessä suomalaisuudesta. Sugarbaby-90 ilmoittaa, että Richard Scarry on nykyajan Hieronymus Bosch, koska molemmilla on touhukas maailma. Juhis ilmoittaa tuhlanneensa viimeisen viikon aikana merkittävän osan ajastaan tämän kanavan videoita katsellessat. Toi on oikeastaan kivasti sanoa. Mikäli sinulla on ilmoittamisen arvoista ilmoitettavaa, ilmoita ilmoituksesi kommenteissa tai lähetä postikortti ruudussa näkyvään osoitteeseen.